Akvaariokasvit. Yhteistyössä Akvaariokeskus. Huippulaatuisten akvaariokasvien ostopaikka. Naamakukkaiskasveihin kuuluva helmiruoho on kotoisin Kuuban, Bahamasaarten ja Puerto Ricon valoisista vesistä. Tämä koristeellinen pohjakasvi on erityisesti vaativien kasviakvaarioiden sisustajien suosiossa. Helmiruoho on hyvin hento, suikertava ja haarova suokasvi, joka muodostaa akvaarion pohjalle tiheän kasvimaton. Vaikka helmiruohon kasvu on melko nopeaa, on se varsin vaativa erityisesti valon ja hiilidioksidin saatavuuden suhteen. Kasvi istutetaan hiekkapohjaan akvaarion etualalle, varret pysty suoraan ylöspäin. Näyttävä ruohomatto saadaan parhaiten aikaan, kun istutus tapahtuu pieninä typpäinä muutaman sentin välein. Haarovista varsista kasvaa pian yhtenäinen ja tiheä lehvämatto. Helmiruoho on pienin tunnetuin akvaariokasvi, ja onnistuneeseen lopputulokseen päästään vain, jos kasvin valon sekä hiilidioksidin tarve on täytetty ja istutus on tehty huolellisesti. Lisää tietoa helmiruohosta sekä kaikkien akvaariokasvien hoidosta löydät Markku Varjon kirjasta Akvaariokasvit. Parhaat neuvot ja kasvit Akvaariokeskuksesta ja lisää lemmikkiaiheisia videoita osoitteessa lemmikkimedia.fi.